Elikkä näin. Katoppa Janne, kuule, näyttäisi nyt siltä, että 14 000 markkaa tulee ensi vuonna veronpalautusrahoja Jouni Matalamäelle. No mutta ethän sinä nyt voi sitä niin laskea. Mitä? Mitä voi laskea? Kun sehän on kun tulevan vähennyskustannuksia on reilu 20 000. Niin siitähän tulee... No, mutta kun eihän sinulla ole tulojakkaa viime vuodelle kuin 6 237 markkaa. No niin onkin. Sehän tulee just tasaraha siitä, jos ajattelee, että 20 000 miinus 6 tonnia. No, 14 tonnia ja aika lähellä. Hyvä, kun ne on tulon hankkimisvähennyksiä. Et sinä voi, kun ne ei ole tuloja. Mikä se on se ravintolakuittikin? Kyllä se on, siellä voi hyvän tähen. Kuuntele tuota. Mikä ravintolakuitti? No se. No tämähän on ravintolakuitti. Ollaan hotellissa tässä oltu. Kyllönen ja minä ja Leinonen. Leinonen teki omat ratkaisunsa ja Kyllönen tempasi Chateaubriandit, kun tämä on semmoinen myyntineuvottelutilaisuus, kun sovittiin, että Kyllönen muka ostaa multa työtä samalla siinä ja sitten pyyhkästiin kunnon hintavat ruuat, koska saahan tällä lailla siihen uskottavuutta tähän meidän touhuun. No kuka teistä sitten on se pyttipanu siellä vetässä? Leinonen tietenkin. Ja 12 kossuvissyä. No niin. Oi Jouni rakas, kyllä olet uskottava. No perkele. Pannaan se pois sitten, ei oteta sitä laskuun. No niin, eli nämä muut tulee tähän sitten. No mutta millä sinä vähennät, kun ne on tulon hankkimisvähennyksiä, kun ne ei tulojakaan ole? Eikö tästä mitään tuu tästä hommasta? Kyllähän se tietää, että sinne sekkaavan perkele mä vedän enää yhtään rastia koko paperiin. Se saa olla tämä kuponki, vai mitä Janne? Pyyhkästään rokit pöytään tähän näin. Mä tempasen tuohon malliksi vähän riittää, niin mä... No en minä nyt tuommoiseen tule malliksi. No mitä sä et tuu pöröitä siihen vähän sitä paperia, minä täytän sen sitten myöhemmin. Minä vedän tähän rokit susta, niin se on sillä selvä. Kyllä se 3 sekunnin rokeja, niin se on... Kyllä ne näkee, että tuo mies ei tarvi verohelpot. Menee vipuiksi. No niin, just. Kyllä mä sut mallista muistan.